Morjes. Kuten huomaatte, niin totta noin, tausta on jälleen kerran eri. Ja... Niin, huomaatte varmaan, että kamerassakin on jotain eroa. No, se jääkö toiseksi kerraksi selitys. Mutta tämän kuukauden ahdistukset. Ei olla. Ei ole. Mystinen poissaolo loistaa niin kuin täysin. Ei ole. Eli mitä tähän voisimme sanoa? No ei oikeastaan mitään. Eli tota... Niin. Eli niin. 30 sekuntia mennyt video ja mä oon niin kuin sanottavan niin sanon. Tai eiköhän me sitten yksinkertaisesti jätetä se siihen ja niin kuin todeta, että tää oli tässä. Kiitos kun katsoitte. Se oli morjens.